Noin. Tässä videossa me maistetaan tällaista ihan oikeeta Dubai-suklaata. Dubai-suklaat. Tuo on tällaista. Mä nyt avaan tän. Tää on varmaan siis tosi hyvä. Tää on kultaboksissa. Tää maksoi jotain 5 euroa. Tää on tällainen. Eli aika niinku paljon näin pienelle. Ihan hyvältä näyttää. Tuolta. Mut kun toi valo tulee. Tuo on 1,000,000/10. Niinku oikeasti.